Tervetuloa videolle. Sä kattelet peliturbiineja ja tänään me pelataan Call of Duty Vanguard betaa. Tosiaan, tässä on tullut muutaman päivän aikana vähän pelailtua tätä, saatu level 27 toi oma tyyppi täällä monin pelin puolella. Ja silleen positiivisen fiiliksen on tätä pelaillut. Ollut ihan hauskaa. Ollut jopa yllättynyt siitä, että miten mukavaa mulla on ollut tämän parissa. Mulla ei ollut oikein mitään odotuksia, mutta ollut oikein mukava. Mä nyt muutaman matsin tohon laitan, kolme matsia laitan tohon videolle. Kattele, jos kiinnostaa, että miten meni ja minkälaisia fiiliksiä siellä on ollut. Ainoa isompi miinus mulla on ehkä äänistä tässä tällä hetkellä. Ne ei tunnu olevan oikein kondiksessa. Ne on ehkä vähän liian hiljaisia, askeleäänet vähän ehkä huonot ja aseitten äänis ei ole sitä munaa. Tuntuu, että kaikki on vähän äänenvaimennettunut aseita näin. Et siinä on ehkä semmosia suurimpia näiden spawnia ja muiden lisäksi. Lisäksi sitten semmosia pieniä probleemia tällä hetkellä, mutta ei mitään pitemmittä puhetta, mennään videolle ja katsotaan, että miten matsit meni. Nyt mun Kari. Objektive. Et sä osa sillä? Ei muuta kuin Karria vaan naama. Mun pitää saada se auki, niin kuin olis kaikki. Ja se on ihan OP asia, eikö se ollut yritys? Yksin päällä. Joo, sä hoidat se yksin, mä tuun sinne perässä. Juu, mä hoidan. Ei vittu joku painut tota nappulaa, nyt mä en oo niin... Eka tappo! Loknes hoida ne sinne. Saitte vissiin haltuun sen B:n. Mä kävin siinä pyörässä. Saimme. Hienoo. Oh, vittu mä tipuin alas tosta. Miksei kukaan juoksu täällä keskiaikoilla? Se, että mä en nyt pois sieltä vihollisiin päästä, niin voi ampua. Niin missä juoksu? Joo. Nyt mä rupean... Ottakaa UAV tosta. Nyt mä rupean palaa tosissaan. Nyt vasta. Joo. Nyt on tosi kyseessä. Itse. Sä oot herää pahvi. Pitti. Mä en tänne mistä kaikkiaan snipu. B edustalla olevasta los. Ala kerta. Haha. Puoli yksi. Joo. Talossa siinä laivatalo. No. Yläkerta. Puoli kaksi kolme. Hyvä. Puoli. Millä paukut? Millä paukut? No, ei se puhdistettu vielä, mutta siellä on vielä vähän. Heitin naatin. Ei uskalla enää tulla tähän aukiolle. Naatin sinne sisään. No tuolla on joku... Yksi kuoli. Joo. Kaksi kuoli talosta. Sä oot väkivaltainen ihminen. Välillä pitää olla oppivat pysymään pois. Tulossa laivalle. Ja toivot alhaalta. Sit siellä talossa. Noin. Sieltä lähti. Hyvä. Otan deathmasinin. Rupen kyllä vähän kuolemaan. Mä oon alkaa tulla seltapäin sitten. Loppupanokset. Joo, tuli selle, tuli tappaa mut. Okei. Okay. Siellä oli kolme. Joo, tossa oli tuolla... Sillalla oli joku ja... Tankin takana oli joku. Tapoin sinne. Onks niillä laakin nyt hallussa? Kaikki. Otin jonkun baarit. Kumpi me mennään hakemaan? Ei, onks kellään ammolaatikkoa tässä laivassa? Ei oo. Ei oo. Tosta kans pois. Kiitos. Mäkään laittaa ton C:n meille. Mäkin valtaan ton. Mäkin haluan pisteet. Mä kuolin tonne B:lle. Vaan B:lle vielä. Joo. Noni, meillä on ihan hyvä tilanne. Oikein loistava. Mä pian bunkkeria tän. Noin se siitä. Laitaas toi ase. Tää baarihan on hita hyvä. Hei, mitä helvettiä, mä saan koira. Kuolin no, meillä. Niinhän mä oon koittanut sanoa, että se on hyvä. Yllätytkö? Meitä kas tänne. Sä et koirat. Mä tuun peille. Eppe hei, tuu sinne ottaa tää. No, mä kuolin tähän peille. Ei, siellä vaan palloin. Kuolin peille. Se kuolin siinä vähän. Pallo naama. Pallinaama. Niin. Tapoin sen B-tyypin sieltä. En tiedä, onko siellä monta, mutta ainakin yksi tapettu. Seille tulee, koska mulla on sit huono ase, perkki. Toinen tyyppi on vielä bunkkerissa.
Hyvä. Ei oo tyhjä. Kyllä, se on hoidettu. Hoidettu ja hallussa. Mikä nallipaama? Huolimatta. MP40 toimintakyvyllä. Ai kun se oli puhistamassa sitä ennen. Nallipaama. Vahinkoja tapahtuu Ello. Tää on aina peli, missä mä osun johonkin. Onks Ellu sieltä chatissa vai? Joo. Ei muuta kuin terveisiä vaan täältä. Aloittaa yks. Huoli. Tulee laivalle. Tässä toi A haltuu. C-lle menee. Ei, sieltä tuli mersit vielä tappuun tuohon alle. Saitu niin, mut. Mä saan C-ltä tapettu. D menee. Talossa yksi. Tässä on tässä. Jaa, joku se, joo. B oli kaveri, mutta mä hoidin sen ja mä otan tätä nyt haltuun sitten. Tuleeko tänne lisää? Joku otti. LG, laittako sitä alas? Kuka sen laittoi alas? Minä. Kuka? Meikäläinen. Kiitoksia, mä otin vielä vahingossa jonkun toisen aseen tästä. No, tässä on niin. Mä kokeillaan sen. Mä olen ennen huomannut, että koko maan nappula. Mä koitan, mitä sit tapahtuu. No mut se... Kimmolle pitää antaa anteeksi, kun Kimmo nyt kerran kokeili, mitä se voi. Niin. En tee sitä enää. Joo. Sieltä tappo mut eti sinne sen takia. Mitä vittiä? Kimmo vika. Mitä teillä on... No hita paljon tappoja. Miten paljon? Mä en oo se on nähnyt. Tappaa vihollisia, niin se yleensä tulee. Mulla on Kari. Mitä sä oot modon mieltä tästä mun tappomäärästä? Onko hyvä tappomäärä? Aika huono. No, modon mä ite roski. OP-asella ja huono tappomäärä. Mitä se meni? No, mä en yleensä niputa, niin mun mielestä se oli ihan hyvä. Mä en oo kattonut tappotilastoa, niin mä en tiedä mikä siellä on tappomäärä. Mä vaan, muuten vaan vittuulen tässä. Modon on vaan katsellut niin kuin silleen oo. Kun sieltä tulee taas vähän porukkaa tuolta. Aha, joku snipas alta päin. Tähän alas tähän. Mä menen tähän tankin viereen vähän kattelen. Mä tuottelen. No, no sieltä. Meikä on ihan pro. Ellu sanoo taktista maakin. Kyllä, taktinen pelaaja. Ne sniputtaa kaikki sieltä nyt sen jutun takaa. Oliko, ootas ne. Oliko maakin jo konsolle finisko pyysi Miaa pelaamaan? Oli. Oli se. Seppä siinä tornilla. Missä? Mä oon selässä. Siitä lähti. Kun ne tuli nyt hakemaan, kun niitä alkoi vituttaa. Kun mä... Siellä torni alla edelleen se keltainen ikkunainen. Ei jää nyt. Ei. Joo, Aalle kuolee. Ai nyt on ihan soolo. Ai kun minä tapaan. Ole hyvä. Ole hyvä. Joku muukin tos. Meille tuli yksi laivalla. Siellä on edelleen joo, siellä. Joo, mä tapoin sen laivalla olevan tyypin. Ainakin se joku, siellä joku kiinalainen nimi siinä tai joku tommonen. Mä tiedän, jotain kiinalaisia merkkejä. Ainakin mun silmään. Se torni on täynnä jengiä. Siellä on joku kolme. Siis puhut sä se punainen torni vai? Joo, vastatorni. Okay, aah niin, siellä niin. Antaa olla siellä. Oho, tähän tuli peellekin. Näköjään tappu mut. Mä sihtiin. Fuck. Onko tässä joku edelleen tappoputkibonus, kun mä oon Björki edellä vaikka mulla on tota, niin vähemmän tappoa. Niinku pisteissä. Mahdollisesti. Joo. Onko mulla on kumminkin vähemmän noita valtauksiakin vissi. Vähemmän kaikkea. Niin. Mutta, joku kuka laski tuo alas. Onko vihollinen? Vihuvissi laskis. Joo, kun se yllätyin vähän host-kiintus yllätyttiin. Joo, mä huomasin. Kuolin sit siihen, kun se lähti alas, niin sille vihollinen odottamassa siihen. No, otetaan toi tästä pois. Noin. Ihanaa. Se oli helppo matsi. 297. Aika... Tätä voi sanoa ehkä jo dominoinniks. Voisin sanoa. Tain ekan kerran koirat. Jalkoihin kannattaa ampua. Kuolee parhaiten. Joo.
No sulla oli enemmän niinku tappoja, sulla oli enemmän captureita, mut siinä on vissiin edelleen joku tappoputkibonus. Tai sitten sä tapoit justiin sen. Okei. Ai, kuulinko mäkin sen? Joo. Minkä? Yksi vielä. Yksi vielä vai? Niin, siitä kelpaa. Siinä on siitä, kelpaa. No yksi vielä. Sä oot ollut puolustusalueella tai ne on ollut hyökkäysalueella, niin niistähän saa aina enemmän. Joda ampuu niitä poroja. Joda ampuu poroja. Joo, mä ostin sen haulikon tässä viime viikolla. Joo, se on. Lapissa pitää huolta. Kortin kanssa metälle. Joda, hei, se on lehmäkoira oikein. Joda joutuu skeittaamaan porojen seassa. Ei oo. Miettikää sitä. Tilanne päällä. Oi, niin kinkeri. No, nyt mä menin vähän liian rohkeasti tonne vihollisen beissiin suoraan. Noniin. Siitä pari pois. Missä mä oon mä en pois täältä. Pari härkää. Tuliks sieltä tonne... Pekka 112. Perkele. Pekka soita 112 heti. Mä kuolen. Missäs niitä on? Voi nenä. Ikkuna. Hyvä. Tuo mä teen oikein. Siihen nähdä, että täällä on 12 vihollista, niin nähnyt tasan 2 vihollista koko matsin. No siis, mä oon nähnyt ainakin 5, koska mä oon tappanut 5, mutta mä oon kyllä kuollutkin monta kertaa tossa näin, että mä oon aika monta vissiin nähnyt. Oho, ajattelin granaatin suoraan seinään. Tää kutsutaan kimmotukseksi. Kimmotus. Se ei ollut sellainen taktinen liikki, se oli vaan ihan... No, Kimmo on oma... Meikäläisen sokeu. Kimmo on oma bravuuri. Niin jo. Ei! Meikäläisen signature move. Kimmo kimmottaa aina vastaan jalkoisen naatin tuolta. No joo. Hei, siellä on ikkunassa. Ei, tästähän paskapeli. Ihan hyvä game. Tai itseasiassa... No, ai, siinä olikin koko vastaan tiimi edes. Mä pakko sanoa, niin kuin, että mä oon itseasiassa tykännyt tästä enemmän kuin mitä mä odotin. Siis se on yllättävää, vaikka tässä on kyllä aika paljon puutteitakin, mutta siis ei tää mikään todellakaan täydellinen on, mutta... Tota niin, ihan hauskaa ollut kuitenkin pelata. Mun mielestä tää ohjaus vaikuttaa enemmän tätä MV-tä. Tai muistuttaa enemmän sitä. Niin mä MV-moottorihan tässä on. Niin. Se varmaan totta kai vaikuttaa kans. Minun ruumilla ohjaus. Tähtäys, pelattavuus, mikä lie. No niin, käytetään oikeita termiä. Älä on niin hiton Vantaalla. Vantaalla. Vasen laita. Tää mikä autopeli. No, vois olla. Hitto. Ai mistä sieltä tuli vihollisesti naamalle? Kovaa. Onhan tässä ihan hitosti bugeja kyllä, mut... On. Ja tää äänimaailma on mun mielestä aika huono tällä hetkellä. Joo. Mä en oikein liikkaa. Jotkut talot välkkyy ynnä muut, ja... Niin. No tietenkin tää on beta, mutta... Ei tässä julkkariin tietenkään paljon aikaa, en tiedä minkä aikainen bildi tää on, mutta... Siellä on taas noita täkejä, olisi ihan vitosti nyt peitä. Hah? Mihin meidän jumia? Mä en johonkin tohon niinku keskelle, ei mitään jumia vasta. Sitten mut ammuttiin siihen. No joo. Oh. Ihan perussetti. Voi nahka kuulo. Saakohan millään perki laurikolase? Mun häikäsee väli. Semmosta pitäis saada. Joo. Aika moni valittanut tosta häikä. Niin siis joo, se aurinko, se mikä paistaa silmään, niin se on kyllä joo. Se on vähän överi, jos voi näin sanoa. Ootteko koskaan kattonut aurinkoa suoraan, että miten se häikäsee? No joo, mutta peli.
Mä en ymmärrä, kun mua se nyt ei niinku haittaa. En siitä. Minäkään huomittaa. En mäkään. Ja silloin kun se tulee oikeassa kulmassa, niin sä et näe yhtään mitään. Se on niinku siinä, se peittää koko ruudun siinä. Meillä on semmoset, kato näytönohjaajat, niin sellainen superaurin. Niin se on, kun meikällä on niin paska näytönohjaaja, niin mä näen mitään. Sama Björkilläkin on niin huono näytönohjaaja. Jep, ei säteen seuranta toimi. Niin. No ihan tässä se on. Se on ihan höpö höpö. Höpö höpö hommia se. Mä en oo missään pelissä käyttänyt sitä. En osaa kyksin pelejä pelannut. Cyberpunkissa on käyttänyt. Kontrollin pelasi ite läpi kansassa. Sen saa ihan siedettävästi pyöri DLS kanssa ton Cyberpunkin kuitenkin. Oh, jaa, sieltä tuli vähän se. Ei, kun se oli vihollinen. Nyt oli kyllä pieni jäätyminen. Mitä mä tein oikein? Voi vitsilei. Voi halvattu vaan. Oisit vaan sanonut sen kunnollisen V-sanon. Ois piroillut kunnolla vaan. Prahada. Ei jätetä piippuun niitä kirosanoja. Mitä tei kiroille? Oletko tyttö? No, viime näkemällä joo. En usko. Tupata ei usko. Kimmo, sulla on jo musta kuvia, et sä et sisällä. Mitä? En tiedä minkä todisteen toi Kimmo haluisit siitä. Sillä on jo kuvia ihan tarpeeksi. No. Kyllähän me tiedetään kaikki, mitä Kimmo haluu. Tonkero. Hyväksyn. Kuolemia. Tappoja. Voi passiiviperunan laatikko. Passiiviperunan laatikko. Se oli aika kova. Aika komea. Jajajajaj. Sieltä tuli taas. Kyllä nyt niin kovaa. Tässä ei niinku näy yhtään mitään, kun mä näin ylös toista. Kovaa naamari eteen vaan. Ei takaa sai ampua. Niin aika siis vähän epäreilu. Tosi epäreilu. Epäreilu porukka. Oh. Kaapäin on ihan kiva, eikö mitä? Mistä me puhutaan nyt? Mä en tiedä, mistä sä puhutaan. Ai, mä otan takaapäin. Viiteitä. Mado on kova laukot takaapäin. Mistä sä sen tiedät? Nyt on kyllä niin ala-aste juttu, että ei mitään. Mado aloitti. No toi varsinkin. Mado aloitti, en ollut mitään, joka aloitti. Oi, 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 sori. En tiedä, onko pientä väsynyttä havaittavissa. Sinä apostoli. En ollut minä. Mikä postelio on, niin mitä sä sanoit? Apostoli. Oi, oi, oi. Yritin mennä tuonne noitten peissiin, mutta siitä ei tullut kyllä yhtään mitään. Mä olen poskeli, joo. Me ohjataan kumminkin tämän matsiin, eikö se ole tärkeintä? Mitä hitos 36 tappoa? Mitä sä oot tehnyt? No mäkin ihmettelen mulle. Kenellä? No meidän naisella. Mulla on 33. Jorkiksella 33. Pekalla on 33. Pekalla on 34. Mä en edes tää sekoa ihan kunnolla. Mun menee tää ekaa peli lämmittelyn piikki. Mä en edes nää maagia listoa. Onks mä liian korkealla se? Et oo missään. Mä en oo sun listolla ollenkaan. Vitsi kun ei nyt lähe ihan nihkeä, että tulee tappokolma. Ei tuu semmoseen tappoputkia. Mä oon lyrtsin takana tossa. Listalla ainakin oman listalla. Ollaanko me eri pelissä, Mado? Ehkä. Siis näin juhtuut. Ai vittu, me voitiin hakea tätä kiinni. Kyllä tuli aika nopeasti palloa tuolta vaan. Että... Ei lähe, ei lähe. Bäh.
Mistä toi oli tuo? Näette hahmojen jutut on kanssa yhtä hyviä kuin meidän jutut. Ei vitsi, mä oonkin... Eikö mulla on tasoissa? Eikö mä oonkin sain yhden täkin enemmän kuin me? Sainko? Ei. Onks mä ykkösenä? Jaa! No oo! Jei! Vaan tappoja. Pääasi, että sain tuossa viimeisessä muutaman tapoin, että pääsin teidän ohi. Missä? Pisteellä ei oo mitään merkitystä. Yhden tapon. Yksi tappo enemmän. Tuus kerran niitä täkejä, sulla on vaan 23. No niin, niin ja sillä oli kuolemiakin vähemmän kuin mulla. Kyllä, sä oot paras. Nyt mulla näkyy 2 maagia listoilla, mitä no, sä oot ottanut muumia kuulemma aamusta asti. Muumia oli liikaa. Niin se nyt ei sinä saa mikään ylläri. Kilko on fair. Tää nyt menee vielä 20. Meenakko. Otetaan tästä LMG käteen ja ruvetaan paukuttamaan. Tää on niinku vittumaisempi 6v6, koska sitten ne pääsee helpommin kiertääkin. Mm. Tässä on enemmän porukkaa, niin ne pystyy kattoo noita sivustojakin. Arska tietää, että mä oon LMG-miehi. Se on taas sellainen asia, mitä me itse niinku me pystyy ymmärtämään sitä. Niin, se on vähän makukysymyksiä kuuluu siihen. Voi vittu, tulee granaatti. Jeesus helvetti. Jeesus sentään. Sen kyllä sanoin, että nerppi iskee siihen aseeseen tässä pelissä. Mihin aseeseen? Se LMG. Onks tää MG, mikä se on? Onks tää muka niin hyvä? Vittu, tollas on oikeesti ihan järkytön rekyyli oikein selämässä. Niin, mutta tää on Call of Duty. Jos tota niin... Niinku mä heitän se, se on aika OP ase, mitä me itekin kokeen. Ei tää niin hyvä kuin Stoner esimerkiksi tuossa tota niin, Cold Warissa. Ja Stoner ei missään vaiheessa nerfattu oikein. Et se on vähän taas sit näitä, että... Voi, sit tietysti olla, ettei ne siihen puu. Katsotaan. Saa nähdä. Mut siis joo, mun mielestä Stoner on kyllä parempi asia kuin tää, ettei siinä. Jos niinku verrataan eri peleissä näitä aseita, niin... Vittu, mä oon siihen rannassa, saatana nyt. Lopu. Ainakin äsken ainakin mut tapettiin siltä, en mä tiedä missä. Ei vissi enää ollu. Koko ajan tulee vastaan uutta. Joo, täällä on sen verran pelaajia, niin varmasti tulee lisää koko ajan. Vittu kun ootte edes hakena tägeitä, niin... Mä niinku, vaikka saas muutaman tapon, niin tägejä ei kyllä saa haettua millään tässä pelimuodossa, kun on niin järkyttävästi jengi tuolla. Se on vähän se ainoa, täällä on just toi maa valkoisena näitä tägejä tossa. Se on vähän... Mä sain ton Breni auki, ne vittu tää on ihan perseestä tähdätä täällä kun... Tässä kartassa toi niin hyvin tää 2020, mut sitten toi... Nää välttämättä, joo. Onks tää Kill Confirmedin välttämättä paras peimuoto siihen? Mä vetin näytös pyörii tää peli. Niinköhän, no kodit pyörii aina hyvin. Ei saatana, se oli ihan järkyttävä tuo Brenni kyllä, vittu. No nyt mä vaihan kyllä tohon. Pelaat sä vaikin kummalla resoluutiolla. Ensin mä pelaan ihan 1080p:llä. Joo. Mulla on tää tota niin 240Hz näyttö käytössä tää. Niin, no. Mä katsotaan ne kunnon e-sporttaa vai mitä se menee. Essio vetää 2-3. Joo. Vitu tuu pelaava, kaikki on tapissa. Joo. Toi Lyrtsi pelaa oli vielä vissi, oliks se eilen, niin... No, mä otin ton tota MP40, sen ruvet heti menee vähän paremmin tää homma. Ei toi niin hirveen hyvin mennyt tolle LNG nyt äsken tossa, että vähän oli vaikeuksia. Se on kumminkin se tähtää nousee niin vitu hitaasti, jos tulee jengiä viedä, niin sit siinä tulee kyllä selkään niin aika nopeesti. Vittu, ne pakko vaihtaa kyllä mosiini takaisin. Ohohoi, vittu. Kuoliko se kaveria tänne? Aivan tossa, no siellä ei vittu mulla kudit. Hostile Recon. Oh, tää on vähän sekavaa meininkiä, voi sanoa. Ja mulla on näköjään toi... Tää mun minigunikin käytössä, mut... En tiedä, onks tästä mitään hyötyä nyt tässä.
Tuntuu, että tää menee välillä vaan ihan perselle ja tää matse, kun laittaa tän käyttöön. Sano nyt ihan sen. Joo. Tägejä olis kyllä aika paljon. Voi helvetin vittu. Show me who needs killing! Hienoja toinen noita. Show! Sniperikin lähti sinulle. Noin. Triple kill. No, kyllä sieltä muutaman tapon saa sen minikanillakin, mutta... Sais vielä kerättyä... Voi vitusti snipereita nuo. Sais vielä kerättyä ne tagit, niin se olisi ihan hieno homma. No. Aakas nippupainotteista tää. Kyllä. Tos nippua vaan tässä pelissä olisi vähän huono, kun... Siinä mielessä, kun aika vaikea sun kerätä sitä. Saa mut toiseen päähän mappiin. Ei oo, ainakin jos haluis voittoa tavoitella noista. Niin. Että kuuluis pelata. Niin. Tietenkin joku muuhan sen voi kerätä totta kai, mutta siis silleen... Niin kun miettii sitä, niin... Ei välttämättä se snipu on niinku for the win. Mä en oo muuten muistanut, että mulla on tosi tiimi käytössä. Nythän tää vasta niinku lähti tää homma. Homma niin sanotusti liikenteeseen. Tässä on nyt niinku... Tässä on kyllä tää... Tää on aika pitkä pelimuoto, että tässä oikeesti saa... Se merenni oli ihan järkyttävä asia. Joo, ei vittu. Se on niin vittumainen tähtäin sillä, kun se lipas on siinä edessä. Niin joo. Ihan vitun vaikea. Sä et näe sen takaa mitään vai? Joo ei. Niin. Se on tietty vähän... ...nihkeä tilanne. Oho. Ei vittu pääsee. Jätetään stunni sinne. Missä se on se yksi? Kuka ei ole vissiin tappanut sitä vielä kumminkaan. Joku tulee ylös tänne. Ai vittu. Tuolla oli kaveri. Noin. Perkele siinä, nyt oli vähän liikaa vihollisia ympäristössä. Kyllä. Ei se mitään. Tää tuolta puhelu yläkertaan ja... Katsotaan taas sitten, mitä sitten seuraavaksi tapahtuu. On tää ihan... Siis joo, tässä aika... Sanotaan, että toimintaa nyt ainakin riittää näillä... pelaajamäärillä. Voisin sanoa. Oi saakeli. Ei vittu nyt tappaa. Vittu oli hyvä ampuma. Nyt napsahti ottaa jo kovaa. On joku jännä, kun tässä on noit omia lippuja ja kaikkea muita tässä näin. Omia lippuja, kun näet tätä niin tägee, mut kukaan ei kerää, niin tossa on hirveä kasa vihollisia vieressä. Niinku tota ne... Double kill! Noin, siitä pari takia. Joka tuolla joku, tässä oli joku. Noin, se vissiin kuoli. Ei, nyt tuli selän takana. Ei, älä tapa. Avengeri, musta tuntuu, että toi tyyppi on ollut mun kanssa jossain samassa pelissä aikaisemmin, toi mikä tässä meidän joukkueen ykkösen tällä hetkellä. Konfirmationeita kyytiin. Aha, siellä muutama. Annetaan niitten kuolla siihen, niin lähtekää tekis siitä samalla. Nyt on sniperi tuolla, nyt lähti henki. Se oli varma kuolema, perkele. No joo, ihan hyvä yritys tullut kuitenkin. No, tiimikin johtaa ja elämä rymyilee ja... No, sit kuolema. Se Ramon oli siinä vieressä kyykkimässä, siellä oli vihollinen sun vieressä siellä. Miten näetkö? Varmaan näet. Tää vissiin loppu tää matsi, ei tarvitse kerkeä enää niistää ketään sieltä. Kyllä mä yhden sain ja kuolinkin vielä. Nopeasti, hyvinhän tossa kerkes kuolee jotain. Kyllä. Tämmönen matsi.
Sä olit ekana. Menit aika hyvin. Näköjään meni vielä ekaks sit siinä. Siinä oli toi Avengeri oli jossain vaiheessa ykkösen. Täällä joku vähän kans näköjään vetämässä porukkaa lakoa tossa. Mä en tiedä yhtään paljon mulla oli kuolemia tossa. 17. Ei nyt hirveästi kuolemiakaan ollut näköjään. Ihan hyvä peli kieltämättä. Hyvin peli kyllä. Pakko myöntää vaikka itse sanonkin. Kiitoksia, että katselit videon. Pistä peukku, jos tykkäsit, ja tilaa kanava, jos haluat nähdä materiaalia jatkossa. Ei mitään muuta kuin seuraavaan kertaan, ja moro moro, ja näin edespäin.